Hannu on täällä Hyvää taas. päivää! Moro. Hyvät ihmiset, hyvää päivää! Vedetäänkö Mikä vitun päivää? Vittu hei! Saatana, katos tot kelloa. No lähdetään nyt siitä, Ja lähdetään nyt siitä, että tuolla on vittu täys pimeys. Joku homo näkyy ikkunasta vittu, heijasteena. täällä on valo! Nyt voi ajaakin tällaista oikein isoa tietä, kun täällä on pakkasta sen verran, että suolaukkelin suolat ei toimi. Lällä suolaukko, haista homo, pitkä paska ja näin poispäin. Mutta jos niinku aina mustia koiria syrjitään, saatana, tämähän on aivan käsittämätön. Hei, mitä mieltä sä oot muuten, kun mustia koiria aina noissa kylteissä syrjitään? Koirathan on niin ihania ja lutusia. Ei Heinolassa ei tykätä koirista. Mikä pornolla Kun täällä harrastellaan. Harrastellaan. Kuka sä? Vittu kysy, en mä sulta. Mä aika vittumainen ihminen. Kysyis mä sulta jo, saatana? En kysynyt. Vittumainen ihminen, saatana. Ota nyt saatana käteen se perkeleen paska. Pasi Vieraan pesee käsiä. Pitiktäs lerssi pestä samalla. Ja nostalgista meininkiä. Ei, sattuuko sua päähän? Sattuu. Pahasti. Ei liikaa. Mä olen sitä mieltä, että kunnolliset pipot kunniaa. Tällaisia pipoja pitää oikeasti olla joka jätkällä. Tää on muuten jännä paikka tää Heinola. Täällä on niinku mustat koirat on niinku rotusyrjinnän kohteena. Siihen tulee muuten perkele muutos. Voihan siinä harrastaa. Tuo niitä harrastajia tänne saatana. No vittu kun ei niitä oikein oo tyrkyllä. Ei tää, en mäkään muuten kyllä näe. Siis tää on ihan oikeesti ton valon tarkoitus on vittuilla ihmisille. Missään ei näy niinku paskaa. Mut mä tiedän, että sitä siellä on. Tää on silleen vähän reilummin, että on mikä hieroskella. No esittele nyt jotain muitakin vielä. Sulla on noita leikkiautoja. Vedätkö sä tuolla hiekkalaatikolla ympyrää vai mitä sä teet? Otota! Tännehän tuli valaistus. Ei kun nyt pannaan lisää valoa. Hei, tämähän on ihan hyvät saatana. Tai Nää on hyvät. muistatkohan itsekään tätä, mutta muistelin eräänä kännisenä radioiltana sinun luvanneen, että jos joku sinulle lähettää sukkahousut, testaa niitä ja teet aiheesta ehkäpä tapasin mukaan videonkin. Ai vittu. Hei, mikäs tässä on tepastellessa? Mennään tähän live-kameraakin oikein näyttämään ihmisille, että täällä on... No on hyvät sukkahousut, on enää hajota niitä. Ei, mun munia ei tarvi ruveta nuoleskelemaan. Hei! Rantti meni ihan sekaisin. Pasilun sukkahousut. Joo. Oi vittu. Kelpas. Hyvä oli. Meni jo. Sinne ei kauan yksi lihapulla perkele juhlinut. Hei! Säkä ispihän! Mikä se ispi muuten katos? Sinne se jäi kaljaa Kato kun tää tuli mieleen, niin ispihän vittuilee mulle, että sä et oo mennyt tarpeeksi lähelle partakonetta. Mut sulla on ihan sama juttu, saatana. Se vaan on siinä. Niin mäkin oon huomannut, että se vaan vittu on tossa, saatana. Hei, sä et oo vielä edes ehtinyt vittu harjoittelemaan. Ai vittu. Tässä oli nyt tää meidän toimisto, missä nämä tärkeät asiat aina neuvotellaan. Jollain on jäänyt muuten puhelu kesken. Selvästi. Mistä me saadaan kahvia? Mä päätin lähteä sunistaa. Nyt on lauantai-aamu. Mun mielestä sunistus on kuitenkin ihan hyvä homma. Rasteja on takana jonkun verran ja pitää olla enemmänkin rasteja. Mun mielestä rastit on jees. Mitä enemmän rasteja, sen antoisampi lauantai. Örkki, sanoppas kaikille YouTuben katsolijoille vaikka hau. Sano vuh. Ai nyt ei jutella. Nyt ei jutella niin. Tultiin vaan siihen, että rapsuttele perkele mua niin. Minne me laitetaan lisää valoa? No pannaas vähän valoa. Laitetaan me lisää valoa. Pannaa valoa. Me ollaan kovia poikia panemaan. No vittu. Kovia poikia panemaan.
miltähän tää tuntuisi niitä vetää? vielä testaa Seuraava jollain. lähetys vedetään muuten. Oli miten oli. Tässä sellaiset nyt kuitenkin tulevat. Alkaaks tää menee jo vähän pervoksi? Niillä sitten mitä tahdot. Niin ja eilen ihan Ei kaupasta tää. ostin. Ei tää Ovat uudet ja puhtaat, ei tarvitse olla huolissaan. Toivottavasti väri miellyttää kokokin on suurin piirtein oikea. Väri on ihan oikeesti Jää ok. odottamaan mielenkiinnolla. Terveisin Muska. Muskalle terveisiä. Potilas saapunut hoitoon noin 2 kuukautta sitten. Potilaan käyttöjännitteet puuttuivat. Elinsiirtona suojavastuksen vaihto. Potilaan tuleva hoitoennuste on hyvä, koska varaosia piisaa. Elinsiirtoja voidaan tehdä jatkossakin. Television luvattomasta käytöstä tulee maksaa 100 euron tarkastusmaksu sekä TV-maksut takautuvasti kaksinkertaisina television käyttöajalta. Yhteensä jopa yli 500 euroa. Mikäli teillä ei ole mahdollisuutta vastaanottaa televisiolähetystä, voitte hävittää tämän kirjeen. Pahoittelemme TV-maksutarkastuksesta aiheutuvaa häiriötä. Asia pihvi. Se menikin muuten ihan oikeeseen osoitteeseen. Noin! Sinne vaan saatana. Hyvää energiajätettä. Hyvää energiajätettä. On, siinä on aika irvokas. Ei tollasia ei saisi. Hyi helvetti. Gas in the jungle, mä ymmärrän. Aikamoinen kaos siellä menee. Siinä leviää HIV poikineen. Niin, kato, joulu meni jo. Mut ei muuten kukka Oho! toimii. Toimii. Tuulee! Toimii. Kukka toimii. Kukka toimii hyvin. Mamma tykkää, mutta tää rinkelimeininki täällä on ihan hyvä. Se soittelee vittu enkelikello ja enkeli kuoli jo. Kukka toimii. Vittu haetaan viinaa. Ikkunapöytä, mä oon aina halunnut ikkunapöytää. Tossa on se Viherahon Pasin muuten se oma spesiaalipaikka. Mä aina kattelen tosta ulos ja tollasestahan mä sitä radiolähetystä oikeesti aina pitelen, että tää on se mun oma penkki, tollanen. Pitää sunistaa sinne. Toivottavasti ei tuule kauheasti. Tee mene ihan ohi. Kun vittu jos menee ohi, niin käy huonosti. Menee koko sunistukset vituiksi. Mutta ei se mitään. Mä löysin tän rastin. Tässä on rasti. Tässä on rasti. Tää on hyvä. Tää on niinku oikeesti vitun hyvä rasti. Toi Sivaki on muuten tossa köllötellyt pitkän aikaa. Minä muistan kouluajoilta jotain Sivan. Minä kävin sieltä ostamassa ihan oikeesti 5 pennin karkkeja. Te ette oo koskaan ostanut, hei YouTube-katselijat, 5 pennin karkkeja. Tiedättekö te ees mikä on penni? Perkele, minä ainakin tiedän, te ette tiedäkään, lällällää. Siinä on Rontin luu. Onko Rontin luu siinä? Se nyt vähän leikkii senkaan, mutta kyllä se siitä. Se on, kato, se on nyt olevinaan Rontin saalis. Se pitää ensin tappaa. Joo, älä myllää mun sänkyä ihan kokonaan. Mun mielestä pitää rasteja olla. Eli lista alkaa, rasta alkaa. Pääasia on, että sunistatte. Sunistatte niin maan perkeleesti. Se on yhteiskunnallisesti arvokasta. Tässä oli rasti. Ai, nyt rupesi oikein jalkaa vipattaa, kun tuli rasti siihen. Oi. Nyt täällä on hiekotettu tie, etten mä vaan liukastu. Mä oon yhteiskunnallisesti vitun arvokasta. Mutta kun multa loppuu akku, niin mä jatkan sunistamista. Minäpä sunistan. Ottakaa vaan tekin mallia sunistuksesta. Sunistetaan nyt. Nyt tarvii imuri. Kuka juo viinaa niin paljon, että voi olla imuri? Vittu.
vittu Mikki. Tässä alkaa muuten jo oikeesti janottaa, saatana. Älä vitus.